Moikka kaikille ja tervetuloa taas täällä Karamelli on ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me ollaan Karamellin kanssa trampoliinilla. Mutta joo, tyypit pomputtakaa meitä. Selvä. Tää on hauskaa, eiks ookin toffee? Mä lähden tähän toiseen suuntaan. Mäkin lennän ihan toiseen suuntaan susta. Mä haluan kuulemma kuvata. Kuva hieno vahingossa. Ei kun kuvaajia on kuulemma vähän vaikea kuvata tänään, kun me poukkoillaan ympäriinsä. Huhhuh. Nyt on pakko huilata. Jep. Huhhuh, olipa se kovaa meininkiä. Jep, no seuraavaksi me voitaisiin olla NYT nyt heitto kiinni Peppu. Tiedätkö? Joo, tiedän. Aloitetaan vaan. Ootko valmis? On. NYT nyt heitto kiinni Peppu. Mä tuun sinne sun luo. Olipas kiva, tehdään uudelleen. Tehdään vaan. NYT nyt heitto kiinni Peppu. Sä veisit tonne. Voi ei! Mä otan sua täällä. Ja siis te varmaan tiedätte sen Kinuskin, joka yleensä tällä kanavalla esiintyy. Niin mä oon nyt sen vähän niinku sen sijaisena, koska Kinuskin tuli vähän kipeäksi. Ja on niin huono olo, että ei voinut tulla kumaamaan mitään videota. Niin, mut mä oon nyt täällä sentään Kinuskin sijaan, että meillä on silti ihan kiva. Noniin, jatketaan heitto kiinni Peppua. Okei. Mä vähän nyt heitto kiinni Peppu. Mä leisin hänen tänne. Ja siis mehän ollaan siis trampalla tällä hetkellä, jos ette huomannut. Mutta nyt te voisitte pomputtaa meitä vuorostaan. Me ollaan vähän väsyneitä tästä heitto kiinni Pepusta. Mutta ja pomputtakaa meitä ihan täysillä. Selvä. Selvä. Eipä kyllä kauhean voi, kun mulla on tää kamera. Totta. Ja vielä ammattikamera on aika kalliskin. Voi sattua. Et ei tää mikään puhelin oo. Todellakaan taas kun ammattikuvaajien laite, jolla kuvataan. Tää on tosi painava. No ei sitten. Nyt tehdään kunnon spiderwayta. Toi oli kunnon spiderway. Oli. Mulle pitää ottaa laastari, kun on tullut haava tänne selkään. Niin. Me ollaan ollut täällä jo aika kivoja pelejä. Mutta nyt voitais tehdä vaikka ihan voltteja vaan. Hui! Hui! Hei, tulkaa mukaan kamera. Okei, tullaan. Toi oli kivaa. No eiks ollutkin kamera? Vaikka se meni vähän rikki. No, onneksi se sentään toimii vielä. Mutta joo, niin me ajateltiin, että seuraavaksi me otetaan vielä vähän pomputusta. Ja sit me ollaan vielä heitto kiinni Peppu. Ja sit me keksitään jotain muuta tekemistä. Varmaan vähän aikaa chillataan, niin. Tuu tähän viereen toffee. Tuun. Sano kyllä Karamelli. Kyllä Karamelli. Taas me nähdään muutaman karkuun. Seuraa sinua. Mitäs täällä näyttää? Ihan hyvältä toffee sulla. Entäs Karamelli? Ihan hyvin. Molemmilla meni näköjään ihan, että ei siinä mitään. Nyt on aika varmaan laskea
heittäkua. Huhhuh. Onpas ollut hauskaa. Täällä alkaa ehkä vähän satamaan, mutta laittakaa myös kommentteihin, jos te haluatte lisää piilosvideoita, niin me voidaan ehkä tehdä vielä lisää piilosvideoita. Jos vastaatte mahdollisimman nopeasti, tehdään seuraava piilosvideo. Oikeasti tehdäänkö? Niin, joo, mutta joo, nyt annan sitä heittää Peppua. Peppu! Te nyt heitto kiinni, Peppu! Onpas ollut kivaa. Nyt olisi vähän aikaa ehkä levähtää vaan tähän näin. Ottakaa sellaiset pikkupomput, niin me vähän lennetään silleen rauhallisesti. Joo, mahan lenki on paljon parempi. Ihanaa rentoutuu. Tässä rentoutuu. Joo, niin me siis tänään vähän kerrotaan tai siis me vähän kerrottiin tuossa aamulla vähän mitä meidän kanavaan liittyy ja niin Spideway siihen. No niin, eli siis meidän kanavahan on, tai no, siis Kinuskin ja Toffeen kanavahan on siis alun perin keksitty siitä, että oli niin kuin tosi hauska aina leikkiä ja tehdä niin kuin leikkivideoita silleen, että vaikka leikisti laitettiin ne YouTubeen ja niin. No, sitten me kysyttiin meidän vanhemmilta, niin me saatiin tehdä oikea YouTube-kanava ja joo, niin me saatiin tehdä niin kuin oma YouTube-kanava ja niin. Meillähän siis on niin kuin, me vähän tehtiin sellaisia muutoksia, että Karamelli on nykyään meidän kanavan jäsen. Eli heti kun Kinuski tulee, tehdään sellainen Kinuskin niinku työhönpaluu, vähän niin kuin juhla, niin me voidaan tehdä siitä sit video. Mutta joo, ja siis me ollaan siis tosi niinku pienestä lähtien haluttu olla niinku tubettajia. Että niinku meillä on jo nyt 21 tilaajaa. Niin joo, mutta takaisin siihen hetkeen, missä oltiin. Okei, mä haluan tehdä nopea voltin. Kamera, mä autan sut, niin mä teen voltin. Näette sitten, miltä se näyttää. Olipas se hauskaa. Tai no, mä en kyllä tehnyt sitä, vaan kameramies teki sen. Mutta jatketaan sitä heitto kiinni Peppua. Noniin. Nyt heitto kiinni Peppu! Nyt on ollut kyllä vauhdikas päivä. Mutta kiitos kaikille kun katsoitte tämän videon ja nähdään ensi videossa.